Se on kiinnostavaa. Se on Ilta-Sanomissa. Minkälainen matka finaaleihin tänä keväänä on ollut? Tiukka se on ollut, vaikka otteluvoitto on molemmissa 3-0, niin kuitenkin jatkoajalla on menty molemmissa pareissa ja tiukkoja vääntöjä on ollut kaikki, että ei ollenkaan niin helppo, mitä tulokset antaa näyttää. Matka on ollut pitkä. Jos aloitetaan ihan tuolta kauden alusta, niin kesällä on aloitettu duunit ja sieltä asti pikkuhiljaa ruvettu rakentaa omaa juttua. Ja nyt playoffeissa niin pienet marginaalit on astunut suurempaan rooliin ja sitä kautta niin voidaan puhua erittäin pitkästä ja osittain haasteellisesta matkasta. Riittääkö nälkää viime kevään mestaruuden jälkeen? Kyllä sitä riittää, että halu on ehkä jopa entistä kovempi, että siellä on vastustajalla kova joukkue vastas, niin kyllä voittamisen nälkä on iso. Miten joukkueessa on aistettavissa tuo viime keväinen finaalitappio? No kyllä mä luulen, että meillä niinku selkeästi nyt se nälkä, mikä en tiedä viime kaudesta onko sitä puuttunut, en usko, mutta kun tappio tulee, niin varmasti se tarvittava nälkä on nyt. Minkälaisia henkilökohtaisia tavoitteita, mihin sä oot tyytyväinen omiin suorituksiin tämän kevään osalta? No olen pelannut vähän eri roolissa nyt, että on erilainen kenttä siinä ympärillä, niin on pystynyt siihen muokkaamaan itseensä siihen ja kehittymään sillä tavalla pelaajana. Että se on niin kuin iso askel ollut itselle, että ei ole siihen vanhaan kaavaan jäänyt. Että näinkin jopa täsiäs pystyy vielä kehittymään aivan uudella tavalla. Tehdä se oma ruutu niin hyvin kuin on mahdollista, että muuhun mä voin vaikuttaa sen jälkeen täällä kuin omaa tekemiseen ja sitä kautta auttaa omaa joukkuetta voittamaan. Mestarijoukkue tarvitsee aina yllätysratkaisijoita. Kukas on SPV:n tämän kevään musta hevonen? Myllymäen Henkka voisi olla tänä vuonna, että Henkka on ollut aika kovas iskussa, tai Henu niin kuin sanotaan, niin ollut kovas iskus reeneissä ja varmaan tulee näkymään pelissäkin, että kovaa työtä tekevä äijä ja laittaa paikasta sisään. No kyllä mä uskoisin, että tuolla niin kuin Lehtolan veljekset ja Laasosen Roni on nostanut hyvin tasoa, kun on päässyt loukkautumiselta pois. No en lähde vaihtamaan. Äsken sanoin Roni Laasonen, niin sanotaan vielä Roni Laasonen, että nuori lupaava pelaaja, että Roni voi kyllä ratkaista. No voisin ihan yksittäisen pelaajan heittää vaikka Hakalan Tommi, että sieltä on tullut hyviä maaleja vaihdosta, kun päässyt kentälle, että se voisi olla semmoinen taisteluruumiillistuma myös. Mikälainen on kauhuskenaario, pahin painajainen, mitä finaaleissa voi tapahtua? Joo, se voisi olla se, että vietäisi 3-0 ja pelit loppuisi lyhyen. No mä en ole nyt nähnyt pitkään aikaa uni, että toivottavasti mä en näe tästä eteenpäinkään. Punainen häviää viimeisen ottelun. No tietysti kauhuskenaario on se, että puraskellaan samanlaista fiilistä viimeisen pelin jälkeen kuin viime vuonna, että halutaan päättää tämä kausi voittoon ja ei mietitä muuta.